PVtä on hinkattu aika paljon puhtaaksi, mutta tota noin, niin eiköhän lähdetä painaa tänään crossilla kuule. Esitellään rata. Tässä ottaa tuo tuore ylivoitelu helvettiin. Ja pitäisiköhän sitä crossipyörääkin niin joskus niin jotenkin vähän esitellä. Se on tämmönen vuoden 98. Alkuperäinen tanko. On vähän kaaduttu, ehkä pari kertaa suoristettu. Mut mä epäilen, että täällä on myös ajettu hyvin vähän. Tai ainakin tarinan mukaan tää oli leikannut kiinni joskus kauan sitten, ja sitten tämä oli vain odottanut ihmistä, joka sen ostaa lopulta ja ostaa siihen uuden sylinterin. Ja samalla siinä oli myös jousitushuolto. Se on mun taktiikka näiden crossipyörien kai, että ostaa jonkun tällaisen, missä on moottori ja jousitusta vähän kunnostettu, niin se on hyvä vehe. Sitten kun se on lopulta taas lousku, niin minä sen myyn, koska se on mun mielestä hyvä niin. Kaikkea muuta räpläilee ja korjailee, mutta niinku crossipyörää, niin mä oon tähän niinku putsannut ilman putsaria. Mä en oo mitään. Etujarru palat vaan vaihoin joskus. Mut siis niinku näitä. Niin totta kai vaihteistöljy vaihan koko ajan. Näitä ei vaan kiinnosta, niin kuin, jos joku vaikka mänta on vaihossa ja renkaat on kulunut ja jousitus on jo löysä, niin ei muuta kuin vaihtoa. Mun mielestä tuntuu, että siinä voi jopa tulla halvemmaksi. En kyllä tiedä siitä, mutta ainakaan ei tarvi sitten käyttää aikaa tän rassaamiseen. Tällä ajetaan. Joten mennään ajamaan. Katsotaanko kumeissa ilmaa. Ihan hyvin on kumeissa ilmaa. Lähdetään tähän painamaan. Yeah.
koska mopoiluahan se näillä helteillä on. Rätkätakki päällä. Katsotaan, että saataisiko tästä teritoitua jotain kanssa. Tuo takalokari oli kans maalattu mustaksi, niin mä hien sitä karkealla. Me pitää vielä hienommalla ja ei sitä varmaan ikinä hyvä tuu, mutta vitsi ketuttaa nämä maalatut katteet on rummat. Nää kumminkin Taraalta löytyi tämmönen aivan neitsellinen muovi. Tää on se musta, totta kai se on ehkä modernimpi, mutta kun se on spreillä vedetty, niin se on järkyttävän rumarumpeesti. Semmonen Kawasaki. Käsittääkseni siinä on ihan kaikki alkuperäistä, alkuperäinen putki ja etu ja jarrupalatsilla kun mä voin, niin ne mä otin kalleimmat ja hienommat mitä löysin, ne maksoi muuten 100 ja ne on helvetin hyvät, en yhtään muista merkkiä. Mä oon verrattuna mun entisiin crossipyöriin, tässä on vasta tällainen osa, mä en edes tiennyt, että tällainen voisi olla. Tää on aikamoisia louskuja ne edessä, mutta tää on ihan, ei oo mitään hirveitä lommojakaan putkessa. Ja kyllä mä tykkään. Ja yleensä kun kaikki nämä vanhat crossipyörät, mitä mä oon nähnyt, niin runko on ihan semmoinen niin kauttaaltaan täynnä semmosia pieniä maalilahkeamia, niin tässä on ihan hyvä maalipinta. Ihan ok. Mä luulen, että tälle ei ole ihan hirveesti ajettu välttämättä. Eikä mäkään täällä nyt on vielä hirveesti ajanut, kun syy kun mä hankin noin renkaat oli uudet ja ei ne oo vielä kauheemmin kulunut. Ehkä riitä oikein 2,5 niin oikein kuntoja saa ajaa. Mutta aika lyhyitä pyrähdyksiä. Piikille jakso ajaa vaikka koko päivä, niin tälle ei kyllä oikein niinku oikein ehkä tuntiakaan jaksaa ajaa. Aika vitu. Kova vehe. Verrattuna piikkiin. Tai sillä vaan painetaan kaasupohjassa vaihdella vaihteita. Ja tällaisen kaasu on vaan joskus pohjassa ja joskus saattaa sitten vähän hirvittääkin, kun se on pohjassa. Yleensä se sutii, mutta sitten kun löytyykin pitoa, niin se kyllä nostaa keulaa. Ihan eri tavalla kuin piikki. Joku saatana, oliks toi paarma kun mua puri? Joku vitunmuoni mölli tossa oli. No joo, mutta tää oli kaikki tällä kertaa. Varmaan seuraavaksi tehdään joku PV-video. Luulen. Okei, on tässä semmonen yksi asia, joka pitäisi hoitaa. No pakoaukko, niin taattis varmaan uuden tiivistä ja tiukemmat jousit. On varmaan vähän venähtänyt.